heittoa. Kolmatta mennä. Mihin keppi lentää nyt? Johannes Vetterillä se on lentänyt aivan kerran sai hienoja lukemia. Ja jälleen tulee ja jälleen tulee. Nyt tulee yli 90 metrinen. Siinä se on, raja on rikottu tältäkin kaudelta. Johannes Vetter, Magnus kirtsaa sinne 90 kerhoon tämän kauden osalta uutta seuraa. Hän tulee Saksasta ja mihin paikkaan tulee heitto? Kirt on hyvässä kunnossa, tasaisen hyvässä kunnossa. Vetteriltä nähdään yli 90 metrinen. No niin, nyt ei tarvi enää miettiä, että mitä Vetterille kuuluu. Sitä on kehäspiireissä pohdittu pitkin kesää ja nyt tiedetään, mitä hänelle kuuluu. Mies on hurjassa tikissä ja katse on sellainen, että tuossa